Moikka moi, Vevoi tässä. Haluan näyttää yhden tosi simppelin ongelman, minkä kanssa olen tuskaillut vuosikausia. Nimittäin normaalistihan Wordissä voisit missä tahansa vaiheessa painaa sarkainta eli tabia hypätäksesi tällä tavalla kivasti eteenpäin. Missä et voi tätä käyttää on taulukon sisällä, koska täällä jos painat sarkainta, hyppää se seuraavaan soluun. Tähän on kuitenkin yksinkertainen kikka. Älä paina sarkainta, paina taulukon sisällä oltaessa Ctrl-sarkainta. Kun painat Ctrl-sarkainta, saat hypättyä taulukon sisällä eteenpäin, eli tehdä sarkain painalluksen taulukon sisään. Näin voit lisätä sarkaimia siis tuonne taulukon sisälle normaalin tapaan Ctrl-sarkain pikapainikkeella. Vevo kiittää ja kuittaa.